Jes, eli moikka vielä uudestaan kaikille ja tänään meillä aiheena on puhtaus ja peseytyminen ja ihan myös näin ajankohtaisena tietona, niin Suomessa nyt vaihtui kellonaika. Siirryttiin talviaikaan, eli nyt Suomessa on 1 tunti. Mutta joo, eli tänään tosiaan puhtaus ja peseytyminen. Harjoitellaan puhumaan puhtaudesta ja peseytymisestä. Ei mitään kovin vaikeaa. Toivottavasti mun netti toimii tänään tarpeeksi hyvin. No, täällä on nyt tällaisia lauseita. Ja mä pyydän, että voisiko Mehdi lukea, anteeksi, pieni hetki, mä näytän tämän osan. Joo. Mä menen nyt suihkuun. Mä oon ihan likainen. Mä oon tosi likainen. Mä haisen pahalle. Kiitos. Mikä verbi on tämä meen? Minä menen. Kyllä, eli Mennä. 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 Minä menen. Tosi hyvä. Onko täällä jokin sana, mikä on outo, mitä et tiedä? Joo, kaikki tiedän. Kaikki tiedät. Entä Joo. muut? Onko joku, jota et tiedä? Tää haista pahalta tai pahalle. Se riippuu. Minä haisen pahalle, mutta esimerkiksi ruoka haisee pahalta. Se on kummatkin ihan ok. Tiedättekö, mikä ero on sana haista? Sitten on Tuoksua. tuoksua. Mikä ero näillä sanoilla on? No, tuoksu on aina hyvä. Kyllä. Tuoksu on aina hyvä. Hyvä haju. Huono haju. Eli jos jokin on pahan hajuista, niin silloin se haisee, mutta jos joku haisee hyvältä, niin se tuoksuu. Eli esimerkiksi hyvä hajuvesi, niin se tuoksuu. Paha hajuvesi haisee. Eli kuulostaa vähän hassulta, kun sanoo, haiseepas täällä hyvältä. Täällä tuoksuu hyvältä. Eli haista ikävä, huono, ei hyvä. Ei. Onko oikein sanoa, että tällä työksyy hyvälle? Täällä tuoksuu hyvälle. Hyvältä. Joo, se on ehkä semmoinen puhekielessä, mutta kyllä, voi sanoa, täällä tuoksuu hyvälle. Mutta jos haistaa ja tuoksu on jo itsensä osoita huonoa haju tai hyvä haju, pitääkö sanoa, riittääkö jos minä Minä haisen? voi sanoa, Voi sanoa. oi, nyt. Kyllä, hyvä kysymys tämä on. Voi sanoa pelkästään, että minä haisen, koska tiedetään jo, että se on huono haju, haisee pahalta. Tässä on ehkä tällä lisäys, eli minä haisen pahalle, niin oikeasti tuoksuu tosi pahalta. Mutta voi sanoa, että mä haisen. Nyt mä menen suihkuun. Kyllä. Tai täällä haisee. Kyllä voi sanoa pelkästään. Tosi hyvä kysymys tää. No sitten. Voisiko Anna lukea nämä? Joo.
Pitäisikö sun mennä pesulle? Meikö sä pesulle? Menisitkö sä pesulle? Menänpä suihkuun? Mentäisikö saunaan? Kiitos. Eli tässä kaikissa nyt ehdotetaan jotain. Ehdotetaan mennä pesulle, suihkuun, saunaan. No tossa on sana meeksä. Mistä sanoista se koostuu? Meeksä. Menetkö sinä? Kyllä. Menetkö sinä? Tosi hyvä. Meeksä. Eli menetkö sinä pesulle? Mennäänpä, niin me mennään. Ja pä on vähän sellainen kehotus. Ja hyvin usein esimerkiksi, kun sanotaan lapselle, että pitää tehdä jotain, niin käytetään tuota pä-liitettä. Mennäänpä suihkuun, menepä suihkuun. Semmoinen ystävällinen kehotus. Kyllä. Onko tässä vielä joku, mitä ette tiedä? No. Eli Mitä kaikki. tämä mentäisikö, onko se Mentäskö? joo, Kyllä. mitä se koostuu? Kyllä. Mentäisiinkö me? Oh, joo, perusmuoto. Kyllä. Mentäisiinkö me? Mentäskö? Mentäskö saunaan? Mentäisiinkö me saunaan? Kyllä. Eli puhutaan monelle ihmiselle samaan aikaan ja sinä myös, että mentäskö saunaan tai mentäskö kahvilaan töiden jälkeen. Eli mentäisiinkö me? Joo. Pesulle, mitä se oikein tarkoittaa? Pesulle. Pesulle. Eli se tarkoittaa suihkuun. Se on synonyymi, eli samaa tarkoittava sana kuin suihku. Eli pesulle peseytymään. Peseytymään, eli puhdistautumaan. Käymään suihkussa. Eli siihen ehkä liittyy vähän lisää, esim. Kun sanotaan, että suihkuun, niin silloin mennään vain suihkuun, mutta pesulla voidaan myös pestä erikseen kasvot, hampaat, eli puhdistaudutaan täysin. Meistä tulee puhtaat sen jälkeen. Eli pestään vaikka koko vartalo, ei vain hiuksia, ja se on ehkä vähän enemmän kuin vain suihkussa käyntiä, mutta voidaan käyttää samaa tarkoittavana sanana, että pesulle tai suihkuun. Joo. Hyviä kysymyksiä. No, katsotaanpas. Nyt pääsette vähän itse kertomaan. Ja jos et halua kertoa oikeasti, niin voit keksiä. Tärkeintä on vaan, että pääsemme puhumaan. Nyt voitte ihan vapaasti sanoa, että mitä sun kylppärin kaapissa on? Onko kylppäri tuttu sana? Kylppäri. Se on kylpyhuone. Kyllä, kylpyhuone, eli huone, missä on voi olla amme tai suihku, käsipesuallas ja vessa, niin se on kylpyhuone, kylppäri. Ja Suomessa kylppärissä on hyvin usein peilikaappi, niin mitä sulla on kylppärin kaapissa? Mun kylppärin kaapissa on Shampoo. shampoo, kyllä. Mitä muuta siellä voi olla?
Pyyheit. Pyyhkeet. Pyyhkeet. Mun pyyhkeet, kyllä. Portokone. Partakone, kyllä. Mitä muuta? Juksit harja. Hiusharja, kyllä. Hammastahna. Kyllä, hammastahna. Ja mitä hammastahnan kaveriksi? Hammasharja. Kyllä. Hammasharja. Hammastahna, hammasharja. Entä jotain, mitä voi laittaa iholle, kun on käynyt suihkussa? Kasvovoide, kasvorasva. Kyllä, kummatkin on ihan oikeita sanoja. Kasvovoide, kasvorasva. Kyllä. Ja myös, jos mies, partavoide. Joo. Partavoide. Kyllä, siellä voi olla vaikka ja mitä. Tosi hyvä. No, entäs mitä sä tarvit matkalle mukaan kylpyhuoneesta? Mitä sä tarvit matkalle mukaan kylpyhuoneesta? Pieni sampu. Kyllä. Ja hammasharja ja hammastan Kyllä. tahna. Miten taivutetaan hammas? Otan mukaan hammasharjaa. Hammastan. Hammasharjan, kyllä. N tulee loppuun. Otan matkalle mukaan pienen shampoon, hammasharjan, Hammas tahnaa, tanha tahnan. tanha ja pieni laatikko. Mihin tarvitset pienen laatikon? Mitä laitat pienen laatikkoon? Kaikki tavara, kun sä haluat menet suihkuun. Aa, joo, että sinulla on valmiiksi sellainen Joo. kylpyhuonepakkaus. Kyllä. Pyyhe, sekin tarvitaan. Kyllä. Otan myös mukaan. Ja miten pyyhkeen? Pyyhkeen jo. Mitä muuta? Tarviiko ottaa vessapaperia matkalle mukaan? Ei tarvitse. Ei tarvitse. Hyvä. No, tässä on aika hyvä. Kiitos. No, mitä sulla on kylpyhuoneessa, mutta et tarvitse sitä usein? Onko se lääkelaatikko? Lääkelaatikko. Kyllä. Ja voitaisiin sanoa, että mulla on kylppärissä lääkelaatikko, mutta en tarvitse sitä usein. Mitä muuta siellä voi olla, mitä ei tarvitse usein? Hammaslanka ja kasvon aamio. Kasvonaamio, kyllä. Mulla on kylppärissä hammaslankaa ja kasvonaamioita, mutta en tarvitse. Miten sanotaan? Täällä on sitä usein, mutta täällä on monta asiaa, niin mitä sitten? Niitä. Niitä, kyllä. Niitä usein. Mitä muuta? Tuleeko jotain mieleen? No, mä voin sanoa, mulla on kylppärissä pyykin pesuaineet. Tarvitsen niitä vain pari kertaa viikossa. En pese pyykkiä joka päivä, niin en käytä joka päivä pyykinpesuaineita. No, mitä ilman et pärjää? Mitä käytät päivittäin?
Mitä ilman et pärjää? Varmaan hammas, tai että mä tarvitsen hammasharjan ja hammastahnan joka päivä. Kyllä. Jep. En pärjää ilman Hammas. hammastahnaa tai hammasharjaa. Joo, tosi hyvä. Mitä muuta ilman ei pärjää joka päivä? No, esimerkiksi mä en pärjää ilman hiusharjaa. Mun hiukset menee muuten takkuun. Onko takku tuttu sana? Tiedättekö, mitä tarkoittaa, kun hiukset menee takkuun? Ei. Sekaisin. Joo, hiukset menee sekaisin. Eli kun harjaa hiusharjalla, niin on tosi vaikea harjata. On sellaisia hiuskasoja. Eli kun hiukset menee takkuun, ne menee sekaisin ja niitä on todella vaikea harjata hiusharjalla. Tulee sellaisia hiuskasoja, hiuspalloja. Kyllä. Hyvä. Onko vielä jotain kysyttävää tästä? Onko joku outo sana? Joo, Suomessa jonottaa se ämpäreen vuoksi, ämpäreä vartti. Onko se ämpäre myös kylppärissä? Amme. Ämpäri. Ämpäri. Kyllä, Joo. ämpäri voi olla kylppärissä. Koska jonotetaan. Anteeksi, mulla taisi katketa. Kuuletteko te mua? Kyllä. Emme näe. Oi ei. Mä en taida kuulla sua nyt. Okei. Nyt kuuluu. Okei. Mitäs Joo, ympäristä? pitää sanoa, että on tietoa, että jonotetaan jossain Onko aina. ämpäri sellainen, mitä tarvitset joka päivä kylppäristä? Niin, miksi jonotetaan? Mihin se laitetaan? Se? Ämpäri. Joo. Niin, että no, haluaako muut kertoa, tai osaako muut kertoa, miksi Suomessa jonotetaan ämpäreitä? Tietääkö kukaan? Onko kukaan nähnyt niitä meemejä, kun suomalaiset jonottavat ämpäreitä? Ämpärissä on tavaroita, mutta mihin se laitetaan? Ämpärissä voi olla tavaroita ja se on vähän sellainen suomalainen vitsi. En muista, mistä se lähti, mutta ainakin kerran yhdellä paikkakunnalla oli tarjolla ilmaisia ämpäreitä. Ja sitten yksi koruliike antoi ilmaisia timantteja. Niin suomalaisia oli enemmän jonottamassa ämpäreitä kuin niitä timantteja. Niin sen jälkeen siitä on tullut vitsi, että suomalaiset tykkäävät todella paljon ämpäreistä ja sen takia välillä jotkut kaupat tekee sellaisia juttuja, että he antavat ilmaisia ämpäreitä. Ja toki suomalaiset keräävät paljon marjoja, niin ämpärit tulee käyttöön. Mutta se on vähän sellainen vitsi suomalaisista. No, katsotaanpas, mitä täällä on lisää. No, puhutaan rutiineista. Rutiini tarkoittaa sitä, mitä yleensä tekee. Ja no, täällä on
luetaan ensin nämä läpi ja keskustellaan sitten yhdessä. Voisiko Marcel lukea nämä kolme lausetta? Kuuleeko Marcel? Moi, Ope. Moi! Voitko lukea nämä kolme? Ope, can I speak English? Ope, okay, I will just only listen for your lessons. It's okay. Ah, don't Yeah, worry. I'm I just listening. asked if you can read these three. Oh yeah, I can read them. Okay. Makan olen saamulla soikossa. Then this one. And the other one is makain tavallisesti illalla pesulla. Kyllä. Makaan lauantaisin saunassa. Hyvä, kiitos. Thank you. Yleensä tavallisesti, eli hyvin usein. Something happens frequently, usually. Mä käyn aamulla suihkussa, yleensä. Eli ei välttämättä joka päivä, mutta melkein joka päivä. I usually go to shower in the morning. Usually, yleensä. Not all the time, but most of the time in the morning. Kyllä. Tavallisesti. Ja sitten lauantaisin. Lauantaisin. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa joka lauantaina. Kyllä, joka lauantai. Miten sanottaisiin, jos joka perjantai? Joka Perjantaisin. perjantaisin. Kyllä, perjantaisin. Jos sanotaan perjantaisin, niin ei tarvitse sanoa joka, mutta jos sanotaan joka perjantai, niin ei tarvita tätä sin päätettä. Eli joko sanotaan joka maanantai tai sitten maanantaisin. Näin. Voi sanoa kahdella tavalla. So you can say in two ways every Monday in Finnish. You can say every Monday and then there's a second way you add the sin ending. Lauantaisin, perjantaisin, tiistaisin, keskiviikkoisin. Kyllä. Eli jotain tapahtuu aina sinä päivänä. Yes. No entä voisiko Karim lukea nämä? Moi. Moikka. No, tänään minun on ensimmäinen kertaa. Minä. Ei haittaa. Okei. Okay. Tervetuloa. Kiitos. Kiva, kun pääsit. Kiitos. Mä käyn pesulla ennen kuin mä en menen nukkumaan. Mä pesen kasvot ja hampaat ennen kuin mä menen töihin. Kiitos. Osaatteko sanoa, mitä tämä ennen kuin, mitä se tarkoittaa? Peseekö, joo, sano vain. Ennen kuin se tarkoittaa. Se tarkoittaa, että ensin mä käyn pesulla ja sen jälkeen mä menen nukkumaan. Hyvä, kyllä. Sama. Eli, hyvä Karim. Eli täällä, niin peseeköhän kasvot ensin ja sitten menee töihin vai meneekö hän töihin ja pesee kasvot töissä? Jos minä kerron vain ennen, ei kun. Kyllä. Niin Voi sama. sanoa ennen, kyllä. Ei ole pakko sanoa kun. Kun. Tai voi sanoa, että mä pesen ensin kasvot. Ja hampaat. Ja sitten menen töihin, kyllä.
No. Mulla oli yksi kysymys. Ja. Mikä tarkoittaa valtamatta? Välttämättä. Valtamatta. Kyllä. Välttämättä. Katsotaan. Se on vähän vaikea selittää. Mä yritän parhaani. Välttämättä, niin se. En halua. Pieni hetki, mä vähän mietin. Se on vähän niin kuin Pakko. ehdottomasti. Ja ilman muuta. Eli vaikka sanotaan, mutta se on vähän ehkä sellainen, mulle tulee sellainen olo, että se on vähän negatiivinen. Esimerkiksi sanotaan, hän halusi välttämättä tulla mukaan. Välttämättä. Eli hän halusi ehdottomasti tulla mukaan, mutta vähän kuulostaa siltä, että hän on toiselle koko ajan ollut, että ota mut mukaan, mäkin haluan mukaan, miksi et ole pyytänyt mua mukaan, ota mukaan. Eli vähän sillai, häntä ei ole aikaisemmin kutsuttu, mutta sitten on jouduttu pyytämään mukaan. Mutta tuolla sanalla on myös todella monta merkitystä. Mutta vähän niin kuin, että joku Onko se on. helppous englantia? Not necessary, onko se? No ei ehkä ihan. No joissakin merkityksissä kyllä taa. Kyllä. Voitko antaa muutama esimerkki lause? Miten helppo Joo. ilmaista? Pieni hetki. No vaikka se ei välttämättä tarkoita sitä, eli jokin voi olla jotain myös muuta. Se ei ehdottomasti tarkoita sitä. On muitakin vaihtoehtoja. Välttämättä käytetään monesti juuri tällä tavalla, että on jokin ei ole 100%. Ei voi sanoa, en välttämättä halua tulla juhliin. Eli en halua tulla juhliin, mutta ehkä tulen. Vähän sellainen epävarma sana. Okei. Sitä kannattaa tutkia vähän netistä, koska tosiaan sillä on todella monta merkitystä. Tässä on vain muutama. Joo, kokeilin. Muutama esimerkki. Se on, välillä se voi olla, että jokin asia on 100%-prosenttisesti näin, mutta välillä se voi olla vähän epävarma sana. Sen takia se on vähän hankala. Kyllä. No, täällä on vielä tällaiset sanat kuin aikaisemmin ja myöhemmin kuin tavallisesti. Niin mitä nämä tarkoittaa? Aikaisemmin, esimerkiksi minä herään aamulla aikaisemmin kuin tavallisesti.
Se tarkoittaa, että tavallisesti ihmiset heräävät kello 7 ja minä herään kello 5. Kyllä, eli aikaisemmin kuin tavallisesti. Kyllä. Eli ja myöhemmin, niin miten annat esimerkin tästä? Ja myöhemmin, esimerkiksi mä tulen myöhemmin kuin tavallisesti. Esimerkiksi tänään kello 4 kurssi alkaa ja mä tulen 5 minuuttia yli 4. Se Kyllä. tarkoittaa, että mä tulen myöhemmin. Kyllä. Vähän myöhemmin kuin tavallisesti. Kyllä. Tai myös voidaan sanoa, että no vaikka menin nukkumaan myöhemmin kuin tavallisesti. Yleensä menen nukkumaan 10, mutta nyt menin nukkumaan 12. Myöhemmin kuin tavallisesti. Hyvä. No, kokeillaanpas vähän kertoa. Eli milloin sä yleensä käyt pesulla? Käytkö joka päivä vai pari kertaa viikossa? Mä itse 3 tai 4 kertaa viikossa Joo. syyskuun. Eli voi sanoa, että mä Ja on syyskuussa. tavallisesti käyn suihkussa. Sanoitko 4 kertaa viikossa? Joo, 4 kertaa viikossa. 4 kertaa viikossa. Joo, tosi hyvä. Entä muut? Minä käyn pari kertaa päivässä. Ja kesällä vähän Useammin, kyllä. Useammin, kiitos. Kyllä. Eli minä käyn pari kertaa. Minä käyn pesulla pari kertaa viikossa. Päivässä. Anteeksi, anteeksi, päivässä. Sori. Päivässä. Mutta, oi, nyt katosi teksti. Pieni hetki. Mutta kesällä useammin. Kyllä. Minä käyn melkein joka päivä, jos minulla on työpäivä. Joo, Työn joka jälkeen, kun mä tulen kotiin, mä käyn suikkun joka päivä. Joo, tosi hyvin sanottu. Mutta Kyllä. jos ei ole työpäivä, esimerkiksi jos mulla on vapaa, sitten ei joka päivä. Kyllä, sitten en käy joka päivä. Eli tavallisesti joka päivä, mutta jos ei ole töitä, niin ei joka päivä. Hyvä. Minä käyn saunassa 2 kertaa viikossa, samalla käy pesuilla. Onko se oikein sanottu? Kyllä, tosi hyvin sanottu tuo. Eli minä käyn saunassa pari kertaa viikossa. Onko muille tuttu sana pari? Tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Montako kertaa on pari? Kaksi. Kyllä, 2 kertaa. Pari kertaa viikossa ja silloin käyn samalla pesulla. Kyllä, suomalaiset tykkää todella paljon käyttää näitä sanoja. Pari, muutama. Tiedättekö, mitä muutama tarkoittaa? Montako on muutama? Yli Muutama. kaksi.
myös kaksi. Joo, muutama voi olla kaksi, mutta se voi olla myös yli kaksi, mutta kumminkin alle neljä. Eli se voi olla kaksi, kolme, neljä. Muutama. Toki minusta olen huomannut, että monella suomalaisella on eri ajatus siitä, montako muutama on. Niin joskus täytyy kysyä, että kuinka paljon sinulle on muutama? Mulle muutama on aina kaksi tai neljä. Joo. Hyvä. No, katsotaanpas, mitäs meillä on täällä vielä. Ohjeita. Voisiko... Ketäs täällä on? Ketäs täällä on? No, vaikka Amina lukea nämä tästä, mitä tässä on. Joo. Annetaan ohjeita. Laita suihku tuosta päälle. Ota shampoo. Tuosta sä saat lämmintä vettä. Ota pesusieni tuolta. Voit lainata mun shampoota ja hoitoainetta. Kyllä, kiitos. Milloin tällaisia lauseita voi tarvita? Milloin tai missä tilanteessa tällaisia lauseita tarvitsee käyttää? Mitä olet? Esimerkiksi jos sinun ystävä on kylässä sinun luona. Kyllä, tosi hyvä. Eli jos ystävä tai joku tuttu on kylässä, niin hän ei tiedä, miten esimerkiksi suihku ehkä käytetään. Mä olen huomannut, että on todella monenlaisia suihkuja, aina ei osaa käyttää heti. Niin on tosi hyvä käydä vähän neuvomassa, että laita, tuosta se laitetaan päälle ja tuolla tavalla saa lämmintä vettä. Ja, onko nämä outoja sanoja tosta? Tosta. Tiedättekö, mitä nuo tarkoittaa? Tuosta. Kyllä, tuosta, tuolta. Kyllä. Eli ne on näitä sanoja. Tämä, nämä, tuo, nuo, se, ne. Onko nämä kaikki tuttuja? Joo. Kerrotaan, missä jokin on. Tämä on, jos joku on lähellä, ja minä voi... Onko tämä... anteeksi, mä tämä pyydän. Uksiko ja Moniko? Uksiko ja nämä on Moniko, joo. Tuo Kyllä. nuo sen jo. Tämä tuo se on yksikkö. Nämä nuo ne monikko. Tämä on yksi. Tämä kynä. Nämä kynät. Tuo kynä. Nuo kynät. Se kynä. Ne kynät. Kyllä. Nämä nuo ne monikko. Ja Katja hyvin kertoi, että tämä nämä tarkoittaa sitä, että jokin on tässä lähellä. Eli puhut henkilön kanssa, niin te kummatkin näette sen. Voi sanoa, että tämä puhelin, että soita tällä puhelimella. Tuo nuo, niin me kummatkin vielä nähdään se asia, mutta se on vähän kauempana. Eli voit käyttää tuota shampoota tuolla. Eli sinulla ei ole tässä heti lähellä se, mutta kummatkin näkee. Ja se, ne on sellainen, että vain yksi henkilö näkee. Esimerkiksi puhelussa, mä puhun puhelimessa ja autan, että no...
mitä voit ottaa sen takin naulakosta lainaan. Tai voit käyttää sitä shampoota, mikä on kylpyhuoneessa. Eli vain yksi henkilö näkee. Mitä muuta? Onko vielä jotain kysyttävää? Oliko Karimilla joku kysymys? En. Okei. Ja nämä taipuu, nämä sanat, eli tämän, nämä tuo, tuosta, nuo. Eli ne voi näyttää välillä vähän eriltä. No hyvä. Onko tässä kaikki tuttuja sanoja? Hoitoaine, tiedättekö mitä se on? Onko se voide tai? Joo, yleensä hoitoaine tarkoittaa ainetta, mitä laitetaan hiuksiin shampoon jälkeen. Eli se hoitaa niitä hiuksia ja sen aineen täytyy vaikuttaa joku pari minuuttia. Mutta jo yleensä hoitoaine tarkoittaa hiuksiin laitettavaa shampoon jälkeen olevaa semmoista ainetta. Vähän paksumpaa tekee esimerkiksi hiuksista pehmeät tai kiiltävät. Se on hoitoaine. Englanniksi conditioner. Hoitoaine. Kyllä. No, katsotaan mitä täällä vielä on. No, nyt pääsette kertomaan. Pesutuote. Mitä kaikkea voi olla pesutuote? Shampoo esimerkiksi. Kyllä, se voi olla shampoo, Saipua. saippua, Hammastahna. Hammasharja. kyllä, ja sitten on myös no, saippua. Se on vähän sama asia kuin suihkugeeli, mutta suihkugeeli. Ja sitten myös hoitoaine. Ja sitten, kyllä, eli pesutuote tarkoittaa niitä sanoja, mitkä tarkoittaa jotain, millä voi puhdistaa itseään. Voi olla myös kasvonpesuaine. No, mitä pesutuotteita sä käytät? Osaatko kertoa? Joo, mä käyn tämän sauhusta ja minulla ei ole hiukset ja hoitoaine ei hoitoaine en käy Kyllä. ja hammastahna käyn ja Käytän joo, ja käytän hammastahnaa. kasvun pesuainetta. Hammastahnaa ja kasvonpesuainetta. Onko sinulla joku tietty merkki, mistä tykkäät, vai käytätkö satunnaisia tai mitä tahansa? Aha. Ja mä nyt avaan mun kamera. Kun sanoit, minulla ei ole tärkeää, koska sampumerkki ei Joo. ole tärkeää, koska minulla ei ole hiukset ja mä Voin olen sanoa, valmiin. ei, kyllä, tosi hyvin sanoit. Shampoon Ei ole. merkillä ei ole väliä, koska minulla ei ole hiuksia. Joo, et tarvitse mitään kiharaa hoitavia pesuaineita. Joo. Hyvä, kiitos. Entä muut? Onko teillä jotain tiettyjä merkkejä tai esimerkiksi juuri jos on kiharat, hiukset, niin
Käytättekö vain aineita, jotka sopii kiharille hiuksille? Minä käytän luonnollisia tuotteita. Kyllä, tosi hyvä tämä. Tai hyvin sanattu. Mä haluaisin myös kysyä. Minä käytän vain... Haluaisitko kertoa meille, mitä tarkoittaa luonnollinen tuote? Siellä ei ole lisäainetta, vaan sen luonnosta tullut tuotteita. Luonnosta, Kyllä. joo. Tosi hyvin kerrot. Luonnollisissa tuotteissa ei käytetä lisäaineita, vaan sitä, mitä on luonnossa. Kyllä. Tosi hyvin kerrottu. Entä muut? Minulla on suoraan hiukset ja siksi minä käytän vain shampoota. Shampoon merkki on pisara ja minä käytän sen, koska se sopii minulle paremmin tai parhaiten. Kyllä, parhaiten on tosi hyvä. Paremmin on silloin, kun kerrot Joo. esimerkiksi, että olet käyttänyt jotain tuotetta, mutta Joo, tämä sopii minä paremmin. vertailen. Joo, Joo. parhain, joo. Parhaiten, kyllä. Parhaiten, joo. Ja myös minä käytän kasvon pesuaine merkkinä Lumen. Lumene. Lumene, joo. Joo. Käytän Lumenen. Tietääkö kaikki Lumene-merkin? Kyllä. Suomalainen kosmetiikkamerkki. Naiset juttu. Lumenella on myös miehille tarkoitettuja tuotteita, ei vain naisten juttu. Siellä on paljon erilaisia, ei ole vain meikkiä, kosmetiikka ei ole vain meikkiä. Siellä on myös ihonhoitotuotteita, shampoota, kaiken näköistä. Tämä ei ole mainos. Kasvonpesuainetta. Kyllä, kiitos. Haluaako vielä joku kertoa? Mä pidän kertoa tuoteista ilman hajoa. Hajusteettomia. Kyllä. Joo, kiitos. Mä pidän hajusteettomista tuotteista. Eli niissä ei ole mitään tuoksua. Joo, LV on tosi hyvä merkki. Kyllä. Tai mä nyt vaihdan täällä. Eli mä pidän hajusteettomista tuotteista tai mä käytän hajusteettomia tuotteita. Kyllä. Tuleeko sinulle allergia tuotteista, joissa on tuoksu pääksi tai... Ei, minä voin Vai käyttää, tykkäätkö vain hajusteettomista tuotteista? joo, se on minulle parempaa ja myös Voi. minulla oli kissa ja myös tykkään myös minulla ei ole mitään haju. Joo. Sori, mulla vähäsen pätkäisi netti tuossa, mutta kuulin, että mun kissa ei, tai mun kissa tykkäsi, kun minulla ei ole mitään hajuja, tuoksuja. Kyllä, kiitos. Joo, kyllä. Jes, onko vielä joku? Kuka haluaa kertoa? Minä käytän sekä shampoo että hoitoaine merkki Retkel ja sitten ihopesuaine ja kasvopesuaine apteekkituote Lactacid. Okei, oliko se Retken?
Retken, kyllä. Joo. Hoitoainetta merkillä Retken. Iho tuotteita käytän apteekin merkiltä. Ja anteeksi, mikä se oli? Laktatsit. Aa, minä en osaa kirjoittaa sitä. Hihi. Lakta. Lakta se id. Näin. Voi Vai... olla. Sen vaikka muistan. No, jotain sinne päin. Jos joku haluaa käydä tarkistamassa, niin kyllä, vaihtelee vähän kirjaimia. Sekin hajustet on kyllä. Ja. Kyllä. No, mä voin kertoa. Mä en ole vielä löytänyt sopivaa shampoota, mikä olisi kuitenkin halpa. Sen takia mä testaan usein uusia tuotteita. Eli aina kun vanha loppuu, niin saatan ostaa jotain uutta. Mulla on vähän hankala hius, niin kaikki shampoot ei aina toimi. Mutta katsotaan, oliko täällä vielä jotain, en ihan enää muista. No täällä on vielä. Voisiko vaikka Tao lukea nämä lauseet? Missä on pyyhe? Voinko lainata shampoota? Kuinka paljon saa heittää löylyä? Kiitos. Kuka voisi puhua näin? Kuka voisi sanoa näin? Mä luulen, että kun vieras tulee sun luo ja haluaa mennä suihkun ja saunan, haluaa mennä saunan, hän kysyy sinulta tämä teema. Kyllä, tosi hyvä. Eli joku vieras, että voinko lainata, eli lainata, käyttää vähäsen. Ja tietääkö kaikki, mitä löyly tarkoittaa? Heittää löylyä. Joo, se on tavara saunassa. Kun sä menet saunaan, jolla heität vettä löylyä. Kyllä. Löyly ei itse ole tavara. Löyly on sitä, eli heitetään vettä, niin se on sitä löylyä. Löylyä, joo. Eli Heilutyle. heittää, mutta kyllä kiukaaseen vettä. Niin, että kuinka paljon saa heittää kiukaaseen vettä. Että jotkut tykkää heittää tosi usein vettä, tulee paljon höyryä, ja jotkut tykkää, että ei heitetä usein, vaan on vähän niin kuiva sauna. No, mitä mieltä olette? Tykkäättekö saunomisesta? Onko täällä ihmisiä, jotka tykkää saunaa? Minä tykkään, mutta tällä hetkellä minulla ei ole sauna. Joo. Mutta se on tosi hyvä juttu käydä saunassa, erityisesti syksyllä ja talvella. Joo. Onko Venäjällä uimahallissa saunaa? Kyllä, kuntosalilla ja vielä kaunis keskus. En joo. Tiedä oikein. Kauneuskylpylä. Joo.
Siellä on myös sauna. No entäs muut? Tykkäättekö saunaa? Minä tykkään saunasta. Meidän talossamme on kaksi saunaa. Yksi on lenkisauna, toinen on yksityinen sauna, joihin voi varata. Joo, Kuinka voi eli varata? teillä on taloyhtiössä sauna. Joo. Kyllä, eli ei ole asunnossa omaa, vaan on talossa, kerrostalossa kaksi saunaa ja toinen on yhteinen ja toiseen voi varata oman ajan. Kummasta tykkäätkö enemmän siitä, että varaat yksityisen saunan vai käytkö yhteissaunassa? Yhteisessä saunassa on enemmän tilaa. Joo. Joo, sen tykkää lenkisaunasta. Onko yhteissauna vai yhteinen sauna? Onko se kaksi sanaa vai yhteinen? Se riippuu, mitä sanot. Yhteissauna tarkoittaa saunaa, joka on kaikkien käytössä. Yhteinen sauna tarkoittaa samaa asiaa. Se on vaan kirjoitetaan eri tavalla. Meidän talossa on yhteissauna, meidän talossa on yhteinen sauna kaikille. Tarkoittaa täysin samaa asiaa, mutta kirjoitetaan kahdella eri tavalla. Kiitos. Ja minä käyn saunassa ehkä vuodessa 5 kertaa. Harvoin. En pidä paljon. Esimerkiksi kun mun olkapää kipeää, mä menen saunaan. Joo, se on Mutta ei hyvä ole. silloin, kun on kipeä. Kyllä. Ja joka paikka mun kehossa menee jumil Joo, saunaan. se rentouttaa, lämpö rentouttaa. Mutta normaali mä en tykkää. Joo. Vain kun on pakko. Joo. Mulla on oma sauna, mutta käytän todella harvoin. Talvella, kun on kylmä, niin käytän. Ja pelaan myös jalkapalloa. Ja jos on ollut esimerkiksi huono keli, on ollut todella kylmää, niin tykkään käydä reenien jälkeen saunassa, mutta yleensä en käy saunassa. Joo, minä sama. Joo, vähän silloin kun on pakko. Joo. Ja no, välillä myös saunaan menee paljon sähköä, niin sekin on vähän sellainen. Mutta joo. Kiitoksia. Katsotaan, onko meillä täällä. No nyt rupeaa olemaan kello sen verran, että ehkä ei ruveta puhumaan hätätilanteista. Näitä voisi käydä joskus toisella kertaa läpi. Kiitos paljon osallistumisesta. Oli todella kiva päästä juttelemaan ja ihanaa, kun täällä oli myös uusia ihmisiä. Ja ensi viikolla on taas sunnuntaina free tunti. Ja muistakaa, että Suomessa kellonaika on vaihtunut nyt talviaikaan. Kiitos kaikille ja ensi viikkoon. Kiitos sinulta ja moi Kiitos moi. paljon Tuunista. Moi. Kiitos. Kiitos Tuunista. Moikka. Kiitos. Hei. Moi.